Me aloitettiin 15 vuotta sitten 3 mekaanikolla ja nyt meillä on 25 mekaanikkoa, että nyt tuossa tuli seinät vastaan. Meillä oli kilpailutus tietysti, kaikki toimittajat, jotka nostureita ja korjaamolaitteita toimittaa, niin sitten tietysti hintahan nyt oli yksi ja se palvelutaso. Oikeastaan Suomen Työkalu ihan alusta asti oli toimijana sellainen, joka oli aktiivisesti meihin yhteydessä. Ja alusta oli semmoista, että tuli sellainen luottamus, että tässä nyt niin halutaan tehdä kauppaa ja tämä projekti saadaan vietyä niin hyvin maaliin, kun on yksi henkilö, joka vastaa Suomen Työkalun päässä siitä, että homma toimii. Sitä kautta se alkoi hahmottua sitten se kokonaisuus ja itse asiassa loppumetreillä vielä pyydettiin sitten muuttaa ja taas visualisoimaan, että miten ne tulee näyttäytyy. Haettiin sitä, että niin nostureille pystyy suoraan ajaan, ja sitten me tehtiin vähän innovatiivisiakin juttuja hallin keskilinjalla, että siinä on vähän nosturit poikkeuksellisesti, kun normaalisti on ehkä nähty muualla ja siinä oli justiinsa sitä rohkeutta sitten myös Suomen Työkalulta lähteä niin kuin toteuttamaan sitä asiaa vähän eri lailla. Ja uudesta hallista tuli kyllä niin kuin oikeastaan jopa parempi, kun osasi ajatella, että toimii tosi hyvin ja toteutuu ne asiat, mitkä on niin kuin piirretty. Nosturit on siellä, missä ne on suunniteltu ja tilankäytöt on onnistunut. Ja sitä kautta niin kuin lähtökohta on se, että on se henkilöstö ja myös asiakas sitten lähtee täältä meiltä aina tyytyväisenä. Että kyllä meidän iso voimavara on meidän henkilöstö ja tietysti sen hyvinvointiin satsaaminen. Ja eihän tämä homma pyörisi niin kuin ilman sitä porukkaa. Kyllä mä suosittelisin Suomen Työkalu ihan sillä, että se palvelun taso ja ne mitä asiat sovitaan, niistä pidetään kiinni.